Aivan mahtavaa päivää kaikille, se on Finn Arskats täällä. Ja nyt meikä olisi pitkästä aikaa taas faniposti-unboxausta. Ja meikä ajattelin tehdä tän täällä ulkona, koska täällä on erittäin lämmin. Siis täällä on ihan vitun lämmin. Täällä on lämmintä varmaan jotakin yli 20. Pakko kyllä tarkistaa puhelimesta, jos se nyt näyttää oikeaa. Niin katsotaanpa nopeasti täältä. Rovaniemi 22. Elikkä täällä on varmaan joku yli 25, koska tuo mun puhelin näyttää aina jotakin paskaa. Mutta tällä kertaa pitkästä aikaa faniposti unboxailua. Ja tämmönen paketti on nyt tullut. Ja toivottavasti tässä ei kuulu nää mikään tuulen äänet, koska täällä tuulee välillä ihan vitusti. Niin siitä saattaa kuulla jotakin ääniä. Ja kyllä on tää lähettäjä on siis Hups Moabi Pleikka tunnus nimeltään. Mie en sano tätä oikeaa nimeä tai tämmöstä. Mutta se on nimeltä Hups Moab. Ja käykää addailen se PS3, jos haluatte pelata sen kanssa. Se on tosi kova äijä, kun lähette meikille fanipostia ja näin. Ja toivottavasti mie saan tän paketin nyt tästä auki. Että se kyllä on laittanut ihan perkeleesti tätä maalarin teippiä tähän ympärille. Meikä vähän jo tietää, mitä täällä on sisällä, koska se on käynyt siis Kanarialla, Gran Canarialla jossakin tuolla. Niin se osti sieltä energiajuomaa ja vähän tämmöstä. Niin täällä pitäisi olla niitä sisällä ja sitten jotakin. Tai semmonen, mie en tiedä vielä mitään, mutta täällä on sisällä. Täällä on semmonen yksi yllätysjuttu, joka on siis niin ebin tavare, jolle mulla ei ole kyllä kovin käyttöä, mutta se on kyllä niin ebin tavara, että se on se oli kyllä pakko saada. Että jos saa tästä paketti auki, niin voisin sitten näyttää tän teille. Nyt meillä on tää puoli tästä auki melkein. Tuosta ihan pikkusen vielä maalarin teippiä. Ja siis tää ilma on siis todella raikas täällä Rovaniemelläkin. Miten helvetissä? Joo, se on pakko avata tästä yläpuolelta. Nyt on kuule pakko tehdä semmonen homma, että meikä hakee veitten, että oottakaa vähän aikaa. No niin, ja nyt ollaan takaisin. Ja nyt meidän on pakko saada tää auki nopeasti. Tästä veittelä kunnolla aukaisee, niin eiköhän tää ala lähtemä. No niin, ja tässä siti ekana kirje. Elikkä meikä lukee tän nyt tässä, että joo, mä tosiaan olen miettinyt jo kauan, että lähettäisin sulle fanipostia. Sinulle Arttu, ja nyt se hetki on koittanut. Nyt haluaisin kiittää sinua, että olet auttanut minua näin paljon YouTubessa pienellä paketilla, joka sisällöstä löytyy. Löytyy pieni ruskea patukka, mitä olet luvannut testata. Joo, mutta ei mulla muuta. Mä olen Hups Moab ja se oli siinä jossain, että selvää tekstistä. Kyllä sitä ihan hyvin sai. Kiitos tästä paketista ja täällä se on. Tää on oikeesti niin ebin. Kattokaa. Hups Moab lähetti mulle kyrvän, jossa on toisessa puolella tämmönen pullon avaaja, että tää on ebin tuote, mitä on koskaan saanut. Ja näköjään meni ovi lukkoon tuosta. Tää joku kävi siinä, en tiedä. Ja en tiedä mitä tää on. Tää on jotakin tuotetta. Tää pitää kyllä testata tässä videolla. Ehkä purkkaa tai jotakin, en oo yhtään varma. Sinisen Fazer suklaalevy, kiitos tästä. Ja täällä nää ihan uudet on, oi että. Täältä ne tulee. Tässä on pakettia nämä auketta, mitä on ne ulos täältä. Elikkä 3 energiajuomaa ja otetaan nää tästä pois. Ei vittu, täällä on semmosia energiajuomia, mitä en ole koskaan maistanut. Elikkä lasketaan nää 2 tästä aikaa maahan. Minä otan nää yksitellen teille. Elikkä ensimmäisenä Monster Energy Ripper ja Energy Plus Jugo. Mitähän tuo Jugo on tuossa? Tuossa alhaalla lukee Energy Plus Jugo. Niin en tiedä mitä tää on. Tässä on jotenkin ihan ihmekieltä. Varmaan just sitä Espanjaa tai jotakin. En oo yhtään varma. Ja täällä on sitten toinen. Elikkä Monster Energy Assault. Elikkä Assaultilla vetään tässä. Tää on tämmönen punainen. Tuo oli raikan tämmönen keltainen. Tuosta näette. Ja sitten viimeisenä, tätä minä olen joskus maistanut. Tätä löytyy muistaakseni Suomestakin. En tiedä löytyykö noita kaikkia Suomesta.
Mutta Haaparannalta ainakin pitäisi löytää tuolta Ruotin puolelta. Mutta tässä on viimeinen, eli Monster Rehab. Ja tässä on teetä, limonaa, eli niinku limukkaa ja energiaa ja jotakin sidingaas, mitä tuossa alapuolella lukee. Mutta kiitos Hupsit erittäin paljon näistä tuotteista. Ja täällä on sitten styroksiakin aika saatanasti sisällä, että se vähän suojannut sitä. Mutta nyt me testataan tämä. Tän paketin kunniaksi, että tää on ihan oikeesti pakko testata. Jos me nyt saadaan tää auki. Pitää vielä katsoa tuonne paketisesta, ettei siellä oo mitään muuta. Joo, meikä vähän arvelin, että tää on purkkaa. Tää on tämmöstä sinistä purkkaa, joka on aika vitun paksua. Pakko sanoa. Mitä? Ja siinä oli kaksi päällä. Tämmönen vähän niinku Juicy Fruitin mallinen. Tää on tota... Ei helvetti! Haju! Haju on semmonen tosi vitun minttumainen. Että tää on oikeesti varmaan raikasta. Että maistetaan. Tää koostumus. Tää on aika semmonen saatanan vähän niinku sitkeä. Tää koostumus ja tuota... Tässä tosiaankin maistuu tää minttu. Tää on varmaan jotenkin minttupurkkaa. Tuossa on vielä tommonen koodi, minkä voi napata tuosta. Joo, minttupurkkaa tää on. Mutta kiitos! Meikällä oli Finn Arskats. Ja tosi paljon kiitos Hupsmobille kyrvästä, energiajuomista, purkasta ja suklaasta. Käykää tilaamassa Hupsmobin kanava, se löytyy descriptionista. Ja tuota... Jos haluatte lähettää meikälle fanipostia, niin ottakaa yhteyttä Skypeessä tai sitten YouTube-yksityisviestillä, niin saatte osoitteet ja tuommoiset, niin pääsette sitten videoon ja saatte samalla shoutouttia kanavalle, jos haluatte. Ja Penis ja Arska kiittää kuittaa, se on moro!